Ja tämä esitys kertoo Suomen neljännestä tasavallan presidentistä Kyösti Kalliosta, joka syntyi 1873 ja kuoli vuonna 1940. Ja tämä on osa tätä tasavallan presidenttejä esittelevää sarjaa. Ja tässä on Kallion kuva. Kuva löytyy täältä www.presidentti.fi-sivustolta, edelliset presidentit alasivulta, ja alkuperäiseksi lähteeksi on ilmoitettu sotamuseo puolustusvoimat. No, ennen presidenttikautta, jos katsotaan Kalliota, niin hän syntyi Nivalassa maanviljelijäperheeseen 1873. Tämä maanviljelijätausta määrittää sitä Kalliota hyvin voimakkaasti. Hän on ainoa presidenteistä, jolla ei ole akateemista koulutusta. Eli hän ei käynyt yliopistoa tai muita korkeakouluja. Aloitti poliittisen uran kunnallispolitiikassa, niin kuin tietysti pohjois-pohjalaiselle maanviljelijälle kuuluukin, mutta jo 31-vuotiaana osallistui säätyvaltiopäiville ja talonpoikaissäädyn edustajana, niin kuin arvattavissa on. Eli tuolloinhan Suomessa ei siis ollut eduskuntaa, vaan oli tämmöiset säätyvaltiopäivät. Kallio vastusti venäläistämistä hyvin voimakkaasti, mutta nimenomaan laillisin keinoin. Siitä huolimatta hän kuului tämmöiseen suomalaisten vastarintajärjestön kuin Kagaaliin. Tämä Kagaal oli semmoinen salaseuratyyppinen, tai siis ei oikeastaan tyyppinen, vaan siis salaseura, joka niin kuin vastusti näitä venäläistämistoimenpiteitä välillä hyvinkin radikaalisti, mutta ennen kaikkea organisoi niin kuin tämmöistä laillista vastarintaa. Ja alun perin Kallio kuului perustuslaillisiin, mutta sitten kun maalaisliitto perustettiin, niin hän hyvin nopeasti liittyi siihen ja nousi sinne puolueen johtoon. Oli tärkeimpiä hahmoja ihan silloin heti maalaisliiton alusta lähtien. Santeri Alkio tietysti kaikkein tärkeimpänä, mutta Kallio oli siinä ohessa. Toimi senaateissa vuosina 1917-18 ennen kaikkea maataloudesta ja elintarvikkeista vastaavana ministerinä. Tuollahan oli tämmöisiä hyvin lyhytaikaisia senaatteja, eli hallituksia täällä Suomessa, ja Kallio tosiaan toimi niissä. Sitten kun sisällissota syttyi 1918, niin Kallio piileskeli Helsingissä, eli hyvin monet näistä valkoisista poliitikoista tai porvaripuolen poliitikoista joutui siellä Helsingissä piileskelemään pelkästään, ja varmaan ihan oikeutetustikin, että jos punaiset olisi saanut heidät käsiinsä, niin sitten huonosti olisi käynyt. No, sitten kun hän pääsi sieltä Helsingistä pois, saksalaiset oli vallannut sen ja sisällissota oli muutenkin päättymässä valkoisten voittoon, niin heti toukokuun alussa Kallio piti Nivalassa tämmöisen niin sanotun sovintopuheen. Ja siinä hän hyvin voimakkaasti toivoi, että kahtiajako loppuu ja valkoinen puoli pidättäytyisi kostotoimistoa. Vaikka hän niin kuin tuomitsi sen punaisten toiminnan, ei missään nimessä niin kuin kannattanut tai sympatiseerannut sitä, niin siitä huolimatta hän niin kuin tietyllä tavalla ymmärsi sitäkin punaisten kapinahanketta ja ennen kaikkea siis sitä, että sille oli niin kuin syy sille kapinalle. Ja että nyt valkoisten pitäisi niin kuin osoittaa tämmöistä korkeampaa moraalista selkärankaa ja unohtaa se kostaminen ja sen sijaan keskittyä siihen kansan yhdistämiseen ja niiden epäkohtien oikaisuun ja parantamiseen, jotka oli johtanut koko tähän kurjaan sisällissotaan. No, näinhän ei tietenkään sitten käynyt, kuten tiedämme. Valtiomuotokiistassa oli ehdottomasti tasavaltalainen, mutta sitten vähän samaan tapaan kuin Stolberg, niin kun ymmärsi, että näillä monarkisteillakin on paljon kannatusta ja siellä on niin kuin paljon tärkeitä henkilöitä, niin haki sitten kompromissia, että asiat saataisiin jotenkin sujumaan. 20-luvulla oli jo pääministerinä, ajoi läpi erilaisia uudistuksia, esimerkiksi vaikkapa torpparilaki Lex Kallio. Eli tässä hän pääsi sitten toteuttamaan sitä omaa sovintopolitiikkaansa. Tässä auttoi tietysti myöskin presidentti Stolberg, joka oli niin kuin samoilla linjoilla. Ja näinhän niin kuin myöskin käytännössä sitä kansallista yhtenäisyyttä oli ajamassa.
Kallio vastusti ehdottomasti kommunistien toimintaa ja alkuvaiheessa niin kuin hyvin monet näistä porvarillisista poliitikoista niin ymmärsi sitä Lapuan liikettä. Ja siis siinä mielessä, että ymmärsi sitä kommunismin vastaisuutta. Mutta sitten sen sijaan näistä laittomuuksista ja laittomien keinojen käytöstä hän ei ollut enää ollenkaan samaa mieltä. Niitä hän ei ymmärtänyt, vaan sitten ryhtyi niin kuin vastustaa Lapuan liikettä. Ja jossakin vaiheessa jopa Kalliota pyydettiin Lapuan liikkeen diktaattoriehdokkaaksi. Et kun tämä Lapuan liikehän pohjasi hyvin vahvasti tähän talonpoikaisaatteeseen, tämmöiseen talonpoikaisuuteen, sitähän markkinoitiin nimenomaan tämmöisen pohjalaisten talonpoikien liikkeenä, joka sieltä maaseudulta tulee ja puhdistaa sen kaupungin saastan. Ja tämmöisen liikkeen johtoon Kallio olisi ollut sopinut niin kuin nenäpää. Kuitenkin Kallio kieltäytyi jyrkästi ja sitten sen jälkeen, kun hän oli kieltäytynyt ja julkisesti tuominut selkeäsanaisesti nämä Lapuan liikkeen laittomuudet, niin sitten Kalliota vastaan hyökättiin, häntä uhattiin muilutuksilla ja hän sai tappouhkauksia, mutta Kallio ei sillä lailla piitannut niistä, vaan jatkoi edelleenkin sitä Lapuan liikkeen vastaista toimintaansa. Presidentiksi valinta tapahtui sillä tavalla, että hän oli niiden vaalien aikaan, tai tietysti jo ennen vaaleja, mutta sitten myöskin niiden aikaan pääministerinä. Relander oli nimittänyt hänet pääministeriksi. Ja tietyllä tavalla Kallio oli tämmöinen, saattaisiko, että kompromissiehdokas, että Svinhovud olisi halunnut, niin anteeksi, tietysti äsken oli väärässä, kun sanoi, että Relander, kun piti sanoa, että Svinhovud oli nimittänyt hänet pääministeriksi. Ja nyt SDP oli sitten suuri puolue. SDP olisi halunnut muodostaa jo sen hallituksen, jonka Kallio sitten muodosti, mutta Svinhovud ei tätä halunnut. Ja sen vuoksi sitten SDP halusi varmistaa sen, että Svinhovudia ei ainakaan valita uudestaan presidentiksi ja tuki sitten Kalliota. Sitten vastaavasti taas Ståhlberg, Suomen ensimmäinen presidentti, joka oli jälleen ehdolla, niin RKP vastusti Ståhlbergin valintaa ja sitten ryhtyi tukemaan Kalliota varmistaakseen sen, että Ståhlbergista ei tule presidenttiä. Ja Maalaisliitto tietysti tuki omaa ehdokastaan, eli Kalliota. Ja toisella kierroksella sitten Kallio valittiin, sai 177 valitsijamiehen ääntä ja valittiin presidentiksi. Kallio oli presidenttinä vuosina 1937-1941, eli hänen virkakautensa ei tullut sattuneesta syystä täyteen. Kalliolle oli hyvin tyypillistä se, että hän niinku haki tämmöisiä kompromisseja, pyrki sovittelemaan ja välttämään tämmöisiä ristiriitoja. Et se oli niinku hänen tavoitteenaan koko tämä hänen presidenttinä toimimisessa ajan. Ja sitten Kallio nimitti tämän niin sanotun punamultahallituksen, eli Maalaisliiton ja SDPn muodostaman hallituksen, jonka se Svinhovud oli torpannut ja jonka Kallio olisi jo halunnut muodostaa silloin toimiessaan viimeisen kerran pääministerinä. Vaikka Kalliolla oli laajat valtaoikeudet, niin silti hän pyrki niin kuin välttämään niiden käyttöä. Hän korosti tämmöistä parlamentarismia. Hän oli kannattanut silloin valtionmuotokiistassa jo tämmöistä hyvin vahvaa eduskuntaa ja heikompaa presidenttiä, mutta nyt sitten niin kuin käytännössä toteutti sitä tavoitettaan. Teki paljon maakuntamatkoja. Niillä hän kasvatti niin kuin omaa suosiotaan, mutta sitten ennen kaikkea myöskin tämän presidenttiinstituutin suosiota. Eli se niin kuin presidentistä tuli tämmöinen läheisempi kansalle sillä, että kun se näkyy paljon eri puolilla maata, niin sitten presidenttiä myöskin arvostettiin eri tavalla. Kuitenkin kevästä 1938 lähtien kärsi hyvin pahasti terveydellisistä ongelmista. Hänellä oli sydänvaivoja ja tämän vuoksi ei sitten pystynyt enää kevästä 1938 lähtien kunnolla hoitaa virkaansa. Et se leimaa sitten myöskin tätä hänen kauttaan.
hän palasi kyllä töihin sitten vuonna 1939, mutta syksyllä 1939, kun Moskova oli kuttunut Suomen neuvottelemaan aluevaihdoista ja sitten puhumattakaan talvisodasta, niin hän ei kyennyt täyspainoiseen toimintaan heikon terveytensä vuoksi, ja sen takia Kallio on vähän niin kuin sivuraiteella silloin talvisodan aikana. Se on tämmöinen, ei mikään salaisuus. Se on niin kuin ihan selkeästi nähtävissä ja selkeästi niin kuin havaitaan, mutta sattuneesta syystä niin siitä vähän niin kuin vaietaan, että sitä ei hirveästi tykätä alleviivata, että kriittisellä hetkellä meillä olikin sitten sairas presidentti, joka ei oikein kunnolla pystynyt hoitamaan tehtävänsä. Olisi voinut olla hyvin kriittistä, mutta onneksi pääministeri Ryti ja muu poliittinen johto sekä sotilaallinen johto sitten Mannerheimin johdolla niin pysty paikkaa tämän presidentin jättämän aukon. Sen verran Kallio pystyi vaikuttaa, että hän ilmasi hyvin selkeästi vastustavassa sitä Venäjän tai Neuvostoliiton ehdottamaa aluevaihtoa. Tuossa on Venäjä, tietysti pitäisi olla Neuvostoliitto. Mutta Kallio perusteli sitä näkemystään sillä, että vaikka hän usko vahvasti siihen, että se sota voi syttyä. Että Kallio ei vastustanut niitä sen takia, etteikö hän olisi ymmärtänyt sitä sodan uhkaa. Mutta hän vastusti niitä sen vuoksi, että jos nyt luovutaan ja annetaan periksi, niin miten kansalle voidaan sitten seuraavien vaatimusten tullessa perustella se, että nyt ei enää neuvotellakaan, vaan nyt pitäisi taistella. Eli hän oli sitä mieltä, että jos kerran annetaan periksi Neuvostoliitolle, niin sitten on pakko antaa myöhemminkin, koska hän oli sitä mieltä, että ne aluevaatimukset ei lopu siihen yhteen kertaan, vaan niitä tulee lisää. Ja jälkiviisasti voi sanoa, että hän oli täysin oikeassa. Baltian maat on aika hyvä esimerkki tästä. No sitten kun talvisota oli päättynyt, niin Kallio pyrki korostaa sitä kansallista yhtenäisyyttä, joka oli ollut hänellä politiikan tämmöisenä kärkenä niin kuin koko ajan. Ja just tämä niin sanottu talvisodan henki, eli se, että myöskin työväenliikkeen kannattajat, sanottaisiko, että entiset punaiset ja heidän jälkeläisensä, niin taisteli Neuvostoliittoa vastaan, jota kuitenkin tietyllä tavalla oli perinteisesti totuttu pitämään tämmöisenä työläisten ja työväenliikkeen valtiona. Mutta nyt tosiaan Suomen työläiset eivät sitä sitten hyväksynytkään. Kuitenkin hänen terveytensä heikkeni edelleen ja sitten elokuussa hän sai halvauksen ja tämän vuoksi joutui sitten eroamaan marraskuussa. Käytännössä jo se elokuun jälkeen oli aika lailla niin kuin pois pelistä. Tähän liittyy tämmöinen dramaattinen tarina, kun Kallio allekirjoitti Moskovan rauhansopimuksen, tämän talvisodan rauhansopimuksen, niin hän sitten sanoi, että kuivukoon käteni, joka tämä allekirjoituksen veti, ja näin sitten tapahtui tämän halvauksen myötä, eli hänen toinen kätensä halvautui. Tässä on kuva presidentti Kalliosta, hän on tulossa just talvisodan alla vaimonsa kanssa Johanneksen kirkkoon konserttiin. Elettiin YH-aikaa ja silloin oli tämmöisiä hengennostatustilaisuuksia ja tämä oli yksi niistä. No presidenttikauden jälkeen ei tapahtunut oikeastaan mitään, koska kun Kallio erosi ja hän oli lähdössä sitten kotiinsa Nivalaan, niin hän sai sydänkohtauksen Helsingin rautatieasemalla ja kuoli sinne. Tarina kertoo, että hän kuoli Mannerheimin käsivarsille, mutta tämä ei pidä paikkansa. Siinä oli hänen adjutanttinsa Aladar Paasonen muun muassa, mutta ei sentään Mannerheimin käsivarsille kuollut. Ja ylevästi sanottiinkin, että hän oli talvisodan korkea-arvoisin sankarivainen ja yleisesti tulkitaan, että hänen sydämensä ei kestänyt sitä liikutusta tai tämmöisiä voimakkaita mielenliikkeitä, jotka sitten seurasivat tästä eroamisesta ja siitä lähdöstä kotiin. Tässä on valokuva niistä Kallion viimeisistä askeleista rautatieasemalla, eli ihan muutama hetki tämän kuvan ottamisen jälkeen hän kuolee. No, Kallion poliittiselle uralle mahtui paljon kaikenlaista. Se yhdistää näitä vanhan polven poliitikkoja, joilla oli pitkä ura takana ja siellä Suomen alkuvaiheet on hyvin myrskyisiä. Siellä on vaikkapa sortokaudet.
sortokaudet, jolloin Kallio vastusti sitä venäläistämistä ja osallistui tähän maa-alaiseen liikehdintään. Kieliriidat. Kallio oli kiihkeä suomalaisuusmies, mutta myöskin tässä hän pystyi kompromisseihin. Sen takia RKP pystyi kannattamaan häntä sitten niissä vuoden 36 vaaleissa. Ne tiesi, että vaikka Kallio niin kun kannattaakin sitä suomenkielisyyttä, niin kuitenkaan hän ei ole niin kun pahimmasta päästä tämmöinen kiihkoilija. Sisällissota. Kallio pyrki toimii sovittelijana, pyrki hillitsemään valkoisten kostotoimia, ei onnistunut tässä, mikä oli tietysti hänelle katkera paikka, mutta kuitenkin, että pyrkimys oli tähän. Heimosodissa Kallio vastusti niitä heimosotaretkiä. Lapuan liike, jolloin Kallio vastusti niitä laittomuuksia sekä kommunistien että Lapuan liikkeen suorittamia ja sai tosiaan Lapuan liikkeen vihat niskolle, mutta ei sitä hätkähtänyt. Talvisodassa vastusti sitä aluevaihtoa, mutta oli tosiaan sivuraiteella silloin sodan ajan päätöksenteossa. Että Kalliolla ei ole hirveän suurta roolia niissä päätöksissä. Paljon muutakin voisi tietysti mainita, mutta tässä ehkä ne on niin kuin tärkeimpiä. Kaiken kaikkiaan Kallion merkitys presidenttinä on tämmöinen, jaha, korjataanpas tuo. Eli hän oli tämmöinen ensinnäkin hyvin tärkeä poliittinen johtaja ja tärkeä myöskin sen takia, että hän pyrki näihin kompromisseihin ja tämmöiseen sovitteluun. Eli silloin Suomen itsenäistymisen aikaan oli hirveän paljon tämmöisiä poliittisia johtajia oikeastaan niin kuin kaikissa leireissä. Oli ne työväenliikettä tai porvareita tai sitten vaikkapa kielikysymyksissä tai heimosodissa tai saksalaiskysymyksessä tai valtiomuotokiistassa tai oikeastaan missä tahansa, niin hirmu helposti niin kuin otettiin täysin yksilmäinen tämmöinen mustavalkea näkökanta, mutta Kallio pyrki aina niin kuin näkemään myöskin se toisen puolen niin kuin perustelut ja hakemaan jonkunlaista kompromissia, jonka niin kuin molemmat osapuolet tai kaikki osapuolet pystyy hyväksymään. Tässä oli niin kuin hyvin tärkeä tämmöinen sillanrakentaja. Nimenomaan tämä sovintopuhe Nivalassa 1918 on erittäin tärkeä. Vaikka sillä ei ollut hirveästi vaikutusta siihen valkoisten toimintaan, niin siitä huolimatta se toimi signaalina työväenliikkeen suuntaan sillä, että niin kuin osa porvarillisen puolueen tai valkoisen puolueen poliittisesta johdosta ei hyväksy niitäkään valkoisten ylilyöntejä. Lisäksi osalle porvareista se tarjosi niin kuin tämmöisen mahdollisuuden ajatella omilla aivoilla ja ruveta miettimään, että onko tässä mitään järkeä, kannattaako tämä, onko tämä hyväksyttävää tämä valkoisen terrorin toiminta. Että tämmöinen symboliarvo ja esimerkki on niin kuin hyvin tärkeä tässä puheessa, ei välttämättä se, että mitä vaikutuksia sillä suoraan oli. Just tämä 20- ja 30-luvulla sovintopolitiikan harjoittaminen tärkeissä kysymyksissä, tämä on niin kuin hyvin tärkeää. Se Lapuan liikkeen vastustus, että jos ajatellaan, että hänelle tarjottiin jopa tämmöistä diktaattoriasemaa tulevassa Suomessa vallankaappauksen jälkeen ja hän kieltäytyi siitä, niin se on kyllä ehdottomasti hatunnostoarvoinen teko. Ajoi tiukkaa linjaa talvisotaa edeltävissä neuvotteluissa. Tietysti voidaan ajatella, että hän oli osaltaan sitten aikaansaamassa sitä talvisotaa, mutta toisaalta se, että vaihtoehtona on, että Neuvostoliitto olisi voinut miehittää Suomen jopa niin kuin Baltian maat, että laukaustakaan ampumatta, niin toisaalta sitten niin hyvin tärkeää oli tämäkin. Poliittisessa ja sotilaallisessa johdossahan oli nimittäin jonkun verran halua myöntyä näihin aluevaihtoihin, mutta sitten Kallio oli niin kuin viimeistään torppaamassa sitä. Ja tämä komea kuolema on hyvin tärkeä symboli. Se, että presidentti kuolee puolustusvoimaan ylipäällikön paikalla ollessa ja porilaisten marssin soidessa, niin se oli niinku tämmönen jota sitten, joka oli niinku kansalaisille tämmönen hyvin niinku vaikuttava hetki ja tietyllä tavalla niinku huipensi sen talvisodan ja pohjusti sitten sitä tulevaa jatkosotaa. Mutta tässäpä oli tämä esitys Kalliosta. Lähteenä on kansallisbiografian elämäkerta.
sitten Wikipediasta Kyösti Kallion artikkeli. Sitten myöskin Kagaalista piti hakea jonkun verran lisätietoa tuossa, mutta tämmöisiä on suorana lähteenä käyttänyt. Näin, kiitoksia.